Sitä saa mitä tilaa, eli tänään meillä on Jarmo Freeman haastattelussa. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin täällä minä ja Jukka ja Jarmo Freeman tällä kertaa keskustella markkinoista ja siitä, että miten me ehkä saataisiin susta vähän parempi treidaaja. Saat Jarmo jo toistamiseen täällä ja saatiin paljon palautetta, että kaveri pitäisi tulla uudemmankin kerran jutustelemaan tänne markkinoista ja osakepikeistä, niin tota, miltä nyt tuntuu olla toista kertaa jo täällä tota, Traders Clubin puolella? No justiin tuossa puhuttiin, että Traders Club on ilmiö Suomessa, oikeastaan jo vuosien ilmiö ja, ja, siinä mielessä onnistunut, että te olette saaneet tavallaan rennommalla ja kevemmällä sisällöllä niin ihan kivasti seuraajia ja mä itsekin voin tunnustaa katsovani usein teitä, että siis myös se ei pelkästään hauskanpito ja läppä, vaan se, että aika hyvin poimitte sellaisia datapointteja ja perustelette, eli on tykännyt muun muassa Jukan näistä ajatuksista, mihin perustuu omat projektiot. Se on, se on siis tärkeää, koska itsehän tässä nyt yrittää tietenkin tehdä hilloa leivän päälle Ainakin silloin tällöin ja silloin nimenomaan kaikenlaiset ajatukset tulevaisuudesta on tärkeitä, että historia meni jo. No nyt kun katsojat jo pikkasen tuntee sua viime kerran perusteella, niin tota, tuolla tuli myös kysymyksiä, että miten Jarmo Freeman viettää omaa vapaa-aikaansa ja miten se taas niinku suhteutuu tuohon, että kuinka paljon menee aikaa tuon markkinan seuraamiseen. Jos sua seuraa Twitterissä, niin tietää, että tykkäät käydä erilaisissa kulttuurielämyksissä ja välillä, välillä saattaa tota punaviinilasi tai, tai olla siinä pöydällä mukana. Niin minkä, miltä sun tota vapaa-aika näyttää ja miten se nivoutuu tähän sun pörssielämään? Joo, eli niin kuin edellisessä elämässähän kun olin tota, liikunta-alan ihminen ja niin on sitä ala opiskellutkin, niin mulla on tavallaan tämmöinen, voisiko sanoa, öö, kaksuuntainen mielialahäiriö, että toisella puolella on se, että asialliset hommat hoidetaan ja toisella puolella, että ollaan kuin ellun kanat ja kukot. Ja siinä välissä sitten tehdään töitä oikeastaan koko ajan, että nyt on siinä mielessä mukava tilanne. Työelämän kannalta, että voi tehdä intohimosta lajiin työtä. Eli on sanonut ihmisille, että kyllä mä tätä tekisin, vaikka se maksaisi mulle. Ja välillä se kyllä maksaakin, tulee huonoja päätöksiä. Mutta sehän niin kuin siis käytännössä tarkoittaa sitä, että kun markkinat on auki ja, ja tota, eri alustoilla voi tietenkin olla vaikka lähes tulkoon 24 tuntia markkinoilla, niin tota, siinähän ei ikinä loput tunnit ja oikeastaan on pakko hyväksyä, että pitäisi pystyä palautumaan, nukkumaan. Ja sitten myös henkisesti tehdä muuta, että jos ei tee, niin joku paikka sanoo boksu. Ja, ja käytännössä mä itse elän niin, että, että rakkaudesta lajin tehdä töitä, mutta sitä voidaan tehdä myös sillä tavoin, että siihen liittyy joku muu toiminta. Mua ei, mua ei estä, enkä mä koen niin, että jos mä käyn maistaan pari yhden imperialistautin tai kaksi hyvää superneipaa, niin mä samaan aikaan voin kyllä käydä kauppaakin. Ja en harrasta liikuntaa harrastuksena vaan ajattelen niin, että liikunta on elämäntapa. Eli yritän käydä semmoisen neljä kertaa viikossa aktiivisesti liikkumassa suhteellisen tehokkaasti, mutta ajallisesti en paljoa. Et siis mä pyrin pitämään itteni kunnossa. Eli semmoinen taistelu pitää, kunto pitää olla, että pannaks muuttuu vasta silloin, jos 30 juoksee ohi. Se on peruslähtöteema. Niin perus lähtöteema. Ja tota, sen sivussa ja lisäksi, niin kun herää aikasi aamulla – seuraa markkinoita. Mä avaan CNBCin, joskus kuuden, seitsemän maissa ja suljen sen sitten illalla, kun jenkkimarkkina menee kiinni, mutta siinä välissä mä ehdin tehdä kaikkea. Tänään esimerkiksi ohjelmassa sakin peluuta hyvän ystävän kanssa käydään läpi vähän talousasioita, pelataan olutvedolla sakkia ja maistetaan muutama erikoisolut. Ja sitten aina kun pääsee, niin pyrin käymään ulkomailla, että mulla asuu tuttuja kavereita eri maissa ja sitä kautta pääsee aika näppärästi tutustumaan siihen, mitä esimerkiksi Barcelona tai Lissabon tai joku muu kaupunki on saanut uutta aikaa ja uusi baareihin, ravintoloihin ja elämään. Koska se on usein aika tylsää istua yksin niin kuin koneen ääressä, jos on vähänkin sosiaalisempaa mallia ihminen. Eli sitä pitää etsiä sitä vaihtoehtoa sille, vaikka ne taloudelliset pyörinki päässä. Kuulostaa hyvältä lifestyleilta. Mennään tota päivän pihviin, eli mietitään vähän sitä, että miltä markkina näyttää. Ja, ja tota, meillä on tänään aika paljon tässä lautasella. Eli aloitetaan sillä tavalla, että katsotaan pikkasen tota yleistä markkinanäkemystä näkemystä osakemarkkinan suhteen. Ehkä pikkasen niin makroja ja miten, miten se vaikuttaa tuohon markkinan näkemykseen. Mennään sen jälkeen vielä niin sektorikohtaisesti. Äh, sulla on paljon ns. kontrasektoreita tai semmoisia sektoreita ainakin, joista kaikki ei koko aikaa puhu. Äh, mutta Tuomaskin on täällä puhunut vaikka uraanista ja siinä niin voi, voi pikkasen tuuletella täällä, mitä uraani on tehnyt viime aikoina. Tämä Voi varmaan tuuletella vähän, miten Bitcoinikin on tehnyt viime aikoina. Rul. Ja, ja tota, aika moni muukin sektori on ollut hyvässä lennossa, eli puhutaan tota tankkereista ja ehkä energiasta ja, ja näistä, näistä, muista mielenkiintoisista aiheista. Mutta aloitetaan sillä markkinanäkemyksellä, ja me piirrettiin pikkasen tota meidän omia projektioita tähän, että mihin markkina voisi mennä, ja mulla on tosiaankin tuo vihreä boksi, eli niin kuin viime jaksossa käytiin läpi, niin mä ajattelen markkinaa sitä kautta, että se voisi hitaasti valua tämän vuoden aikana ylöspäin ja mennä ehkä kirjoittanut jonnekin 5300 pisteeseen. Sulla taas oli pikkasen erilainen näkemys, eli uskot tähän, tähän alkuvuoden jonkunlaisen dippiin, eli vähän yli 10 prosssaa dipattaisi tuonne kahdensa liukuvan keskiarvon alapuolelle, ja se tapahtuisi tässä aika nopeastikin, että mennään pikkasen ylöspäin, ja sen jälkeen tuohon tota, maaliskuun puoliväliin suurin piirtein tota, dipataan alaspäin, ja sen jälkeen kuitenkin tota, Lähdetään ylöspäin. Eli tuo teesi perustuu siihen, että nähtäisiin jonkunlainen äh, vähintäänkin minitaantuma tuolla Jenkeissä. Joo, että käytännössä, käytännössä niin kuin mä annan sille itse omassa skenaariossa semmoisen 5-60 prosenttia todennäköisyyttä, että jenkit ei tule selviämään ilman minkään tasoista taantumaa. Että onko se niin, että mennään yksi vartaali vaan miinukselle ja sehän ei täytä normaali taantumaa mittareita edes, mutta et epäilen sitä, että data tulee happaneen, työllisyydata happaneen, talousdata happaneen ja sitten mikä on kaikista ehkä tärkeintä, niin yhtiöt tulee antamaan ainakin osaltaan huonompia ohjeistuksia ehkä kuin markkina luulee. Lisäksi Max 7 pystyy helposti heilauttaa vaikka kuinka paljon markkinaa, että jos siellä tulee mitään pehmeyttä ohjeistuksiin, niin se voi riittää. Ja sitten on lisäksi tämä kaikista suurin mörkö, eli miten likviditeetti riittää, eli tuleeko keskuspankki niin aikaisin kuin markkina tällä hetkellä diskonttaa. Että jos siellä tulee jotain ryppyjä rakkauteen, eikä, eikä esimerkiksi inflaatio menekään alas, vaan tulee joku nykäys ylös vaikka, vaikka öljyhinnan tai muun takia, niin Fedi sanoo, että sorry boys, mutta ei voikaan vielä laskea ja se voi riittää markkinoille ihan helposti tuon kokos. No nyt kun otitte likviditeetin puheeksi, niin Jenkeissähän keskuspankki on kyllä kiristänyt, mutta todellisuudessahan ilmeisesti likviditeetti on kumminkin nettomäärästi vähän jopa plussan puolella tällä hetkellä. Ja siitä ei puhuta ö, mielestäni niin kokonaisuutena tarpeeksi paljon, että usein käy niin, niin kuin tässä mun mielestä hyvin näkyy tässä kuvassa, joka on Lynn Aldenilta, suosittelen muuten kaikille, jotka jos ette seuraa, niin lukekaa kerran kuukaudessa aivan fantastinen Fantastinen makro käsittelevä kirja johtuen siitä fantastinen, että Lynn on hyvä popularisoija, eli pystyy kirjoittamaan sille, että ei tarvitse olla ekonomisti. Eli perustalouden ymmärtämisellä, kun lukee sen ajatuksella, niin siitä kun mutustelee tunnin, niin tajuaa monta asiaa enemmän ja voi tuolla hyviä eväitä omaan sijoitustoimintaan. Varsinkin, jos on sen tyyppinen sijoittaja, että uskoo, että makro seuraa. Että jotkut teknikothan sylkee makron päälle ehkä tarpeestakin ehkä, koska se hämää heidän päänuppia, mutta, mutta, kun mä yritän seurata taloutta sillä, että mä mietin, että milloin ne Fobos ja Deimos pyörii siellä markkinasedän pääympärillä ja milloin taas niin tämmöinen ahneus, niin mä uskon, että se makro tulee sieltä, vaikka aika paljon menee myöskin Momentin kanssa. Ja likviditeetti, jos mikä, ajaa markkinoita. Eli likviditeetin lisääminen toisin sanoen yleensä näkyy kurssien nousuna. Ja nyt mun mielestä tässä on yksi ongelma. Tämä mun mielestä näyttää siltä, että se tämä Joe on sanonut, että nyt on vaalivuosi, olisi kiva, jos fiskaalipuolta tulisi rahaa. No, Fed on yrittänyt olla olevinaan tiukka, mutta siitä huolimatta sitä rahaa on. Ja mun mielestä se kaikista suurin mörkö on, mikä jossain vaiheessa jollain tavalla tulee tuulettimeen, on yleensä ottaen velkaantuneisuus kaikkialla. Eli ei pelkkä se likviditeetti, mitä on käytösrahaa, vaan että et kuinka paljon yhtiysvallalla, on nyt se valtio, federaalivelka on kai 34 triljoonaa, jenkkitriljoonaa. Ja tänään just katsoin velkakelloa, niin siellä oli veronmaksajaa kohden, kun se oli vastuita yli 600 000 dollaria. Eli olihan siellä siis niin kuin sitten myöskin niin kuin kapitaalia taustalla, että se taisi olla reilu 500 000, mikä oli toisella puolella tasetta, mutta liabilities oli yli 600 tonnia per nenä. Ja tota, se on paljon se Eli käytännössä tämä kuva antaa mun mielestä taustaa sille ajatukselle, tulisiko tästä syntymään jonkunlainen pieni risahdus sinne markkinoille. Tästä ja sitten mahdollisesti noista, mitä puhuttiin, vähän pehmenee tulos tai tulee vähän huonot ohjeistukset tai sitten data lähtee alas. No mennään tota noihin yritysten arvostuksiin tosiaankin. Eli jos likviditeetti nyt on, on, nostanut niitä arvostuksia tässä viimeisen vuoden aikana, niin kun ollaan nähty indeksitasolla, niin tosiaankin nyt tota, tuolta viime, viime tota, tai vuoden 2022 lokakuun pohjasta, mikä nähtiin tuolla SP15, niin tota, arvostukset on myös noussut aika paljon tässä kuitenkin jo. Ja, ja, se, mikä arvostuksia on tietysti nostanut ja pitänyt jo etukäteen korkealla, on kaikista nämä suurimmat firmat, mitä kuvataan tässä kuvaajalla noit, no, tuolla punaisella viivalla. Eli tuossa on noin kahdeksan suurinta firmaa. Nähdään, että jos katsotaan noita, noita 492 pienempää firmaa, jotka on tuossa vihreällä kuvattu, niin se P ei olekaan enää niin kummon. Eli se on vain 17,4. Se on toki forward P, eli tulosennusteella. Ja nyt siihen tulosennusteeseen, joka on se, taitaa olla noin 10 prossaa vähän ylikin ehkä, niin siihen pitäisi päästä jotta tuossa pe säilyttäisiin. Niin, niin tota, miltä tämä su suusta näyttää? Puhuit jo, jo aikaisemmin, että jos, jos nämä niinku isoissa firmoissa nähdään jotain risahduksia, niin saattaa hyvinkin tuoda koko indeksi alaspäin helposti. Niin. Että, ä, tällä hetkellä taitaa maksaa seitsemän painon on yli 40 pinnaa, joka on niin järkyttävän paljon, että, että pelkästään se, jos Nvidia ohjeistaisi, että nyt, nyt, joudutaan Kiinan ennusteita pudottaa rajusti tai, tai sitten mikä hyvänsä noista isoista ohjeistaisi jotain konkreettista, vaikka että nyt on tiedossa niin paljon regulaatiota, että ei voida antaa niin paljon liikevaihto-oletuksia kuin aikaisemmin, niin se voisi riittää pelkästään markkinalaskuun. En myöskään pidä itse tätä pahana, tätä nykyarvostusta niin kuin ulkopuolella. Että jos otetaan arvostukset niin kuin CP490, niin se on ihan järkevä arvostus. Otetaan CP480 se kohta halpa, että se on niin kuin mielenkiintoinen. Mutta kun kaikki on mennyt niin kuin Strömsössä, ikään kuin vaikka taloudessa on murtumakohtia, niin mä en niin kuin ole varma siitä, että menee huonosti. Mullahan on yli 100 prosenttia sijoitusaste. Eli se pitää muistaa, että, että mähän, mähän niin kuin puhun tavallaan, mähän kuin leipäpappi, että mä puhun jotain semmoista, että toimin toisella lailla ja puhun toisella lailla. Mutta se onkin optio, eli 50-60 prosenttia todennäköisesti mennään alas se reilu kymmenen pinnaa. Ja toinen juttu, mulla on iso paino, mutta se paino on sellainen, että mulla esimerkiksi on kokemus, että se paino nosti vain salkun arvoa silloin, kun oli esimerkiksi tämä sota. Eli kontrasijoitusten kauneus on siinä, että ne menee usein rakettina ylös, kun tekno menee alas. Kyllä, ja silloin jos jossain rasahtaa, niin ne tota, rahtihinnat saattaa nousta geopoliittisten Joo. ongelmien takia tai, tai, muutenkin. Ne on, toimii moni, moninoista sun sektoreista jonkunlaisena turvasatavana kuitenkin. Siin. Eli siinä on semmoinen niin hyvä puoli. Ne on vähän niin kuin bondeja laskumarkkinassa. No, niin kuin yleensä jos bondit toimisi niin kuin ne, ne tuota, toimii, ei niin kuin ne toimi vuonna 2022 ja 2023. Niin. <laughs> niin. Eli siinä mielessä ne on ollut jopa turvallisempia, ton tyyppiset sektorit, mitä sulla on ollut energiaa ja näitä muita. Mutta jos, jos niinku miettii ylipäätänsä vielä niinku näitä isoja firmoja ja miten ne on ajanut nyt näitä indeksejä ylöspäin, mainitsit, että Nasdaqissa näiden paino on noussut tuonne 40 prosssaan, Sepessä se on noussut tuonne noin 30 prosssaan viime vuoden lopussa. Ja se tosiaan johtuu vielä siitä, että niiden, niiden tuota, arvostuskertoimet on korkeat, mutta niin on ne on tulosennusteetkin. Ne on aivan hurjan kokoisia, mitä tuota, Werneri oli koonnut tämän päivän varttiin, että minne nuo tulokset nous, nousivat noilla isoimmilla firmoilla tuossa vuoden 2026 kohdalla. Jos katsoo noita muutosprosentteja tuosta viime vuoden tai edellisen vuoden tuloksesta, niin noin on aivan valtavia noin prosentit. Uskotko, että nämä isot voi vaan jatkaa kasvua noin isoiksi, mitä tällä hetkellä markkina odottaa? Hmm. Niin jos henkilökohtaisesti mun pitäisi henkilökohtaisesti veikata, niin esimerkiksi Nvidia ei tee tätä Eli 26 on kaukana. Siinä on. ehtii tapahtua vaikka mitä. Eli mun mielestä sitä on vedetty sitä linjaa niin kuin suoraan koilliseen. Ja mä en henkilökohtaisesti usko, että se tulee menee noin hyvin. Et siis joku, joku ongelma sinne tulee. Että siis Kiina on yksi iso potentiaalinen ongelma. <coughs> Kiinan myynti. Mutta myötenkin siis me ei vielä tiedetä, mikä AIin todellinen niin paino taloudessa tulee olemaan vaikka vuonna 2026. Joko, joko, on kaikki chipit tarvittu, kuinka paljon niitä tarvitaan, ei niitä ainakaan, todeta, mun mielestä niitä ei tarvita tässä käyrässä koko ajan lisää, mutta aika näyttää, eli, eli henkilökohtaisesti pitäisi veikata, niin suurimmat AIin hyötyjät seuraavan kymmenen vuoden aikana on isot generalistiset, niin kuin vaikka Microsoft, eli se on mun veikkaus, ja mä pidän hyvin mahdollisesti, että Nvidia tulee taivalta alas putoavana enkelinä, ja sen arvo voi olla kolmasosa tämän päivän arvosta seuraava viiden vuoden aikana. Uskotko muuten noihin puolijohdefirmoihin kuitenkin, että, että, onko ne kaikki nyt kor liian korkealle arvostettuja vai uskotko siihen sektorin kokonaisuutena kuitenkin? Ee, siis eihän, eihän ikinä mene alas näillä näkymin. että sit, sitähän me tuskin mennään jääkauteen tai rautakauteen tässä lähitulevassa muutamissa kymmenissä vuosissa. Et kyllä, kyllä mä itse uskon ja esimerkiksi mä omistan Micronia, joka on äärimmäisen syklinen. Mutta Micron voi, ennemmin mä näen, että Micron on yli sen kuin Nvidia yli 700. Ja, ja yleisesti ottaen, joo, kyllä näin. Ja siellä on myös firmoja, jotka on ihan sopuhintaisia. Et ei, esimerkiksi Micron, Micron on halpa, jos se sykli lähtee, mutta se on tappiolla, jos se sykli ei kulje. Niin sullakin on kumminkin jotain tekkifirmoja salkussa, että ainakin Juh. Twitterin perusteella näyttää ja kuulostaa siltä, että silloin aina kun tota tankkerit ja tota rahti menee ylös, niin silloin aina juhlitaan ja sitten kun tulee Nvidialle joku huonompi päivä, niin silloin juhlitaan sitäkin, mutta ilmeisesti sullakin on kumminkin tekkisijoituksia. Joo, ja siis määhän on sellainen tyyppiä ihminen, että älkää tehkö niin kuin mä sanon ollenkaan, että mulla on siis 160 riviä, johon mahtuu tekkiä, että onhan siellä siis tekkiä, Paidua, Alibabaa, Micronia, ne on nyt sellaisia selkeitä. Ja sitten jotain tällaisia pieniä Kiina-sijoituksia voi olla ihan niinku, vähän niinku portfoliona, jotta mä uskon, että jos Kiina lähtee, mikä on niinku yksi mun teema, että seuraavan vuoden kahden vuoden aikana se lähtee ja se voi tuplata, niin niistä osaa multipakkeroida. No jos nyt katsotaan vaikka Baban graafia, niin tämähän nyt näyttää todella surulliselta tämä tuota, viime vuosien kehitys. Ja ilmeisesti niin kuin sullekin tekki maistuu, kunhan se näyttää tältä se graafi. se pitää olla nimenomaan tämmöistä niin kuin oikeata kontrakamaa, eikä niitä tota, nousukiitäjiä tuolla tuota, Ja halvalta, halvalta, näyttävää tavaraa pitää niin. olla ehdottomasti. Niin, että siis sehän on niitä kuuluisia videomakereita ostaa sinällään halpaa. Aina pitää muistaa tietysti, että mitä se halpa tarkoittaa, se pitäisi määritellä aika tarkkaan. Eli, eli Baban kauneus siinä halpuudessa on se, että jos se on nyt sanotaan samankaltaisilla tuottoprosentilla vaikka neljäsosa jenkkiyhtiöstä, niin pitää kysyä, onko se perusteltua, että se on niin halpa. Voihan se olla halpa syystä. Ja, mikä, miksi se on niin halpa, niin, niin, kaikkihan tietää, että nyt on menossa tämä, että, että, Kiinalla ja Yhdysvalloilla on iso skisma maailmanjohtajuudesta, hegemoniataistelu. Lisäksi on kaikki ongelmat, niin kuin Taiwanin sodan uhkat, etc. Ja Baballa omat ongelmat, oman maan regulaatio ja sitten länsimarkkinoiden ja aiheuttama regulaatio. Mutta mut sitten tullaan siihen, että jos taustalla on yksi ihan selkeästi voi sanoa selkeästi yksi maailman suuria yhtiöitä niin kuin sikäli laadultaan, että sillä on asiakaspohja, sillä on teknologia, sillä on rahalliset mahdollisuudet, sillä on käytännössä myöskin tulos, sillä on myös organinen kasvu. Sillä on siis periaatteessa kaikki sellaiset tekijät, mitä monella huomattavasti kalliimmalla yhtiöllä ei ole niitä kaikkia. Niin henkilökohtaisesti mä otan jossain täällä riskiä tällaisissa firmoissa. Mä oon omistanut sitä kyllä eri hinnoilla ja Mä treidaan tätä liikettä osasvingeillä, eli mä kaikissa mun positiossa myyn kuitenkin noususta aina pieniä sivuja, ja vekeä, jos mä saan niinku positiokohtaisia vaikka osalle voittoja. Mutta mä pidän niinku täysin mahdollisena, en välttämättä kovin nopeasti tätä, mutta mä pidän täysin mahdollisena, että tämä tää tuplaa tämä kurssi. Eli 140 ei ole vielä mitään. Se on pieni. Jos se nousisi tännekin käyrälle, niin se olisi niinku semmoinen rationaalinen. Mutta se mun mielestä edellyttää sitä. Ensinnäkin, että länsimainen ihminen alkaa ymmärtää, että taivanisota ei tule. Se voi tulla joskus. Mä en usko, että se tulee viiteen vuoteen. Eli jos mä uskon, että se tulee viiteen vuoteen, niin eikä sitä sitten voisi ostaa. Ei siinä ole mitään järkeä. Mä en usko myöskään, että Kiina lisää regulaatiota merkittävästi. Sitten mä uskon siihen, että roota ajaa porsaan kotiin sikäli. Että, että, joku jär, järki palaa Yhdysvaltain ja Kiinan väliseen skismaan, koska maailma on kimerikka, se on niin kuin väkisten naimisissa toistensa kanssa. Eli vaikka ne olisi riitainen aviopari, mutta joutuu olemaan naimissa toistensa kanssa, koska tämä nyt vain on niin. Siellä on se 1,4 miljardia ihmistä ja Jenkeissä taas on hirvittävä joukko jengi, jotka tarvitsevat tavaraa ja kaikkea, mitä Kiinasta tulee. Niin. Lu luuletko, että näin, näin on myös siinäkin tilanteessa, että Trump valitaan presidentiksi tuossa syksyllä? Se, joo, se näyttää aika vahvalta se Trumpin tämänhetkinen tilanne. Kyllä se oli muikeen näköistä miestä tänään, kun katsoi aamulla siempiä, että Se oli niin kehu kehukilpailijoita, kuinka hyvin nämä nikkiheilit ja muut on, Ja se oli niin maire ja muikeen näköinen. Muiton Syystä. jälkeen on helppo kehu muitakin pikkasen. <laughs> on jo helppo kehu ja yrittää esittää laupiasta samarialaista ja vaikka mitä. Joo, mutta siis vahvalta se näyttää. Trump on niinku yllättävän, yllättävän niinku varmasti pragmaattinen talousessa sitten lopuksi. Se uhittelee kaikkea, mutta mut, mut niin mun mielestä Trump ei estä Kiinan suhteiden paranemista, koska, koska Trumpille tarvii olla muutama hyvä taloudellinen neuvontaja, jotka sanoo silleen, että katso tota bkt BKTn kehitystä, jos tätä asiaa ei yhtään ratkaista. Henkilökohtaisesti mä olen sitä mieltä, että Kiina on yksi seuraavan kahden vuoden nousevia tarinoita. No, sitten me tarvitaan lisää osakkeita sieltä. Va laita vaari muutakin tikkeriä vielä tämän alivavan lisäksi. No Paiduhan sai nyt taas tupaan siksi, että siellä katsottiin, että tämä heidän omaa Erni-AI-älykkö Erni, tota on niin kuin yhteydessä tota Kiinan armeijan kanssa. Ja se tuli alas sen kymmenisen pinnaa, mutta, mutta siinä on taustalla samaa, että siellä on siis niin kuin organista potentiaalia taustalla ja hinta on halpa. Eli sitä mulla on vähän. Sitten mulla on vähän tensentti Tensentti ostaminen on vähän hankalampaa Suomesta, mutta jos käyttää sitten niin kansainvälisiä alustoja, niin se onnistuu. Ja sitten, sitten mulla on pydiä, eli se on, se on noussut sieltä, menikö se nyt Teslan ohi määrissä? Se on ainakin ihan hilkulla. Ja se meni totta, jos lasketaan mukaan hybridit, niin, niin, se, niin. On, se on kyllä mennyt selkeästi ohi. Ja nyt viimeisimmässä kvartaalissa se meni myös täyssä Joo. ohi, ei vielä vuositasolla, mutta kvartaalitasolla Joo. kyllä. Jo. Joo. Ja sitten mulla on pieniä positioita erilaisia. Mulla on jinkkosolaria. se on siis uusiutuva teema ja se on siis hirvittävän paljon halvempi kapasiteettinsa, potentiaalinsa ja kokoonsa nähden niin kuin moni jenkkifirma. Sitten on jotain pieniä, pieniä firmoja, Tikkeri C. esimerkiksi, joka on aivan poljettu alas, tämmöinen niin vihreän energian firma, eli, eli hakee, hakee, tämmöistä kierrätyssysteemiä energian käyttöä. Tämä on esimerkiksi tyypillinen firma, joka tekee tällaista. Eli se saattaa tehdä siis tyyliin satojen prosenttien nousuja, kun se alkaa se nousujakso, ja sitten siis se tulee alas. Eli ihan mielletöntä sahausta, hausta, mutta nyt on täysin hakattu alas. Tätä ei voi kellekään suositella. Do your own research ensi. Tähän on niitä firmoja, mutta tämä esimerkki, mitä on mulla ihan pienen pieniä positioita salkussa. Eli Kiina niin kuin yhtenä tällaisena kontrarian tarinana on mun mielestä kiinnostava, koska siellä arvostukset voi sanoa on firmasta riippuen tyyliin neljäsosa tai puolet jenkeistä. Mutta jos pikkasen vedetään osakemarkkinan näkemystä yhteen, eli uskot, että jonkinlainen tota, pieni rasahdus tuo tapahtuu, saadaan korjausliike, mutta loppupeleissä kuitenkin lähdetään siihen uuteen nousuun ja mennään uusiin huippuihin viimeistään, viimeistään niin kuin jossain vaiheessa tätä vuotta, ehkä siellä loppuvuodesta ennemminkin. Mutta näetkö kuitenkin, että niin kuin siitä ikään kuin alkaa se seuraava varsinainen nousumarkkina myös tuolla talouden puolella ja globaalimmin? Että uskotko siihen, että jos jos katsoo nyt vaikka tota näitä tulosennusteita tässä eteenpäin, niin tämä jatkaa ylöspäin ja ikään kuin vetää myös noita indeksejä tässä tämän vuoden ja vielä ensi vuonnakin aikana ylöspäin isommin. Tämähän on siksi tosi tärkeää, että <coughs> oikeastaan sijoittajahan pitäisi aina osata ajatella mielellään muutama eri skenaario ja sitten ehkä vielä valita niistä skenaarioista ja sitten katsoa peili, oliko oikeassa vai väärässä. Ja henkilökohtaisesti, niin kuin jos mä sanoisin, että väljästi pääskenaario on se, että mä en usko, että vielä tapahtuu mitään megalomaanista Jenkki säikähdystä, joka voisi tarkoittaa vuosien ongelmaa. Se tarkoittaisi myös usein sitä, että Jenkki velalle ei olisi kunnon ostajaa, eli kansainväliset sijoittajat ja muut sanoisivat, että me ei oteta tuota P-paperia, josta voisi seurata pahimmassa tai parhaassa tapauksessa, riippuu mitä on salkussa, niin, tota, niin, korkokäyrän kontrolli vähän Japanin tyyliin. Eli Fedi tulisi sanoa, sanoisi, että me otetaan kaikki. Me toi, ikinä tuo kymppivuotinen ei nouse yli neljän pinnan esimerkiksi, tai 3,8 tai mikä vaan josta seuraisi sellainen asia, että, että tota, yleisesti ottaen taloudessa saattaisi mennä moni asia edelleen hyvin, mutta sitten tulisi uudet nousijat. Eli, eli mun mustahevonen tätä skenaariota varten on arvometaalikaivajat. Eli niiden painoama on lisännyt ja tulee lisäämään, koska mä näen niin, että Fedi voi joutua tähän korkokäyrän kontrollitilanteeseen, ainakin se tulee laskeen korkoa joko siksi, että inflaatio laskee tai siksi, että talous kosahtaa. Jompi kumpi tai kumpi on painavampi, se nähdään kohta. Et käytännössä siis mä en ole yleiskarhuinen, jos puhutaan tästä vuoden päällä. Mutta mä uskon, että se on volatiilimpaa ja sitten mä uskon siihen, että tulee uusia nousevia sektoreita ja uusia firmoja. Mä en välttämättä ollenkaan usko, että, että se recency bias, mikä tulee siitä, mikä on mennyt hyvin viime vuonna, menisi hyvin tänä vuonna, vaan sinne voi tulla uusia nousijoita. Ja jossain vaiheessa mun ö, vähän pidemmässä näkemyksessä niin ö, on edelleen se potentiaalisille sille commodity vuosikymmenelle, mitä mä oon oikeastaan niin kuin ollut sen advokaatio varmaan viimeiset kolme vuotta. Ja se on ollut siis tietenkin mahtava juttu, koska salkus on ollut eri lailla painotettuna sitä sektoria. Eli toisin sanoen, on sillä pystynyt välttämään muutamat tosi pahat dipit. Et se, se sattui pahasti se Trumpin dippi silloin, kun se ilmoitti tämä koronatoimet. Se oli huono mulle. Mutta sen jälkeen kaikki dipit on ollut vaan niin nousu kiitoa, että et kun siitä selvittiin, niin sitten on mennyt hyvin. Ja nyt se tulevaisuus, mistä kysyit, Ensin vähän karhu, sitten varovainen bulli. Loistavaa. Mennään tuohon tota, ensin vähän karhuosuuteen, sitten pikkasen tarkemmin vielä. Katsotaan makron kautta sitä, että minkä takia se rasahdus nyt tulisi, koska nämä periaatteessa moni indikaattori on huutanut jo pitkän aikaa sitä, että jonkunlainen taantuma on tulossa. Nämä on semmoisia indikaattoreita, jotka on tosi harvoin ollut väärässä, kun katsotaan historiaan. Ja tässä on yksi, minkä sä halusit nostaa esiin, eli toi Leading Economic Indicators. Eli periaatteessa tuossa on tota punaisella merkattu noin taantumat, ja yleensä aina kun ollaan oltu näin matalilla pisteluvuilla, niin niin silloin on taantuma seurannut ja uskot siihen, että tämä olisi yksi, yksi niistä indikaattoreista, joiden perusteella se, se taantuma on hyvinkin kulman takana nyt. Mm, siis tällä on ollut hirvittävä hyvä todistusvoima. Ja tuossa ennen lähetystähän me keskusteltiin siitä, että voisiko olla tämä hyvin hyvin poikkeuksellinen muutaman vuoden aika, mikä nyt on ollut, että se olisi ohjannut tämän indikaattorin lukuihin, jotka ei silti indikoisi taantumaa. Ja itse asiassa mullakin henkilökohtaisesti on vaikea sanoa, että voidaanko tulla, mä en niin usko tällaiseen tilanteeseen vielä. Tällainen tilanne tulee tällä vuosikymmenellä, mutta se, mä en usko, että se tulee tänä vuonna. Mutta tämän tyyppinen tilanne, että tulisi hyvin lyhyt taantuma, eli jos, jos sanotaan, että taantuman indikaattorina olisi tämä ja sen taantuman pitäisi olla kaksi kvartaalia plus huono työllisyys jenkeissä. Niin semmoinen on aivan mahdollista mun mielestä, niin sanotaan se yli 50 pinnaa todennäköisyys. Ja mä en usko, että tämä onnistuu olemaan niin, ettei jotain, ainakin yhden, yhden miinuskvartaalin juttuutu tänä vuonna, seuraavan puolen vuoden aikana. Jep, ja sitten meillä on toinen, tota, joka on, on tota samaa sarjaa käytännössä oman historiansa ja oma, oman träkkinsä puolesta, mikä on sitten taas tämä käänteinen korkokäyrä, eli tämäkin on ollut hyvä ja luotettava indikaattori siitä taantuman saapumisesta ja usein vasta siinä vaiheessa, kun tämä korkokäyrä on kääntynyt takaisin siihen oikeaan asentoon, eli ne pidemmät korot on korkeammalla kuin ne lyhyemmät korot ja nyt ollaan kiihdyttämässä kohti nollalinjaa, mikä on merkattuna tuohon, niin periaatteessa se saattaisi antaa sitten ikään kuin myös sen signaalin siitä. Sitä, että nyt se taantuma vihdoinkin tulee, kun sitä ollaan odotettu tässä jo yli vuoden päivät. Niin, eli tavallaan tuo keltainen piste, niin siinä sitten kysytään sitä, että saako laskea korkoa vai onko pakko laskea korko. Eli kumpi dominoi markkinoiden ja Fedin ja ihmisten mielestä. Jos se dominoi, että on pakko laskea korko. niin silloin meillä on laskenut huomattavasti työllisyys, työllisyysnäkymä. Niin <coughs> eli käytännössä se voi johtaa siihen, että Fedi haluaisi oikeastaan nostaa inflaatiolukujen tai inflaatioprojektion ja mahdollisesti jopa nouseva inflaatio, koska öljyhän saattaa nousta lähi tai muun takia. Fedi ehkä sanoisi, että ehkä me lasketaankin vasta kesäkuussa tai vaikka syyskuussa. Mutta entäpä jos kävisikin näin, että talous dyykkäisi, eli tulisi muutama iso commercial real estate ruumis tai, tai talousluvut menis yllättävän paljon äkkiä alas tai Manufacturing-ostopäällikköindeksi dyykkaisi tai sitten työllisyys lähtisi kunnolla alas, niin Fed ajatteli, että nyt se on tavallaan pakko tehdä niin kuin se on usein tehty. Ja usein se on silloin indikaattori sille lamalle. Taas sitten jos toisinpäin, että kaikki menee nätisti, työllisyys pysyy korkealla, mikään data ei happane, kaupallinen niin kuin kiinteistösektori pysyy pystyssä, pankit pysyy pystyssä ja ihmisillä on töitä. Ja talous kulkee, ja jenkeissä on tosi korkea painoarvo kuluttajilla, niin sitten Fedi ajattelee, että me voimme laskea. Hyvä juttu, positiivinen juttu, korkoa lasketaan. Kaikki rairaa ylös, ralli. nyt kun meillä on kunnia saada suttane tänne vierais, niin kiva myös kuulla enemmän siitä sun sijoitustyylistä, eli kontrasijoittamisesta. Ja ehkä hyvä täsmentää vähän katsojillekin, mekään ei välttämättä Jukan kanssa ihan täsmälleen tiedetä, että mitä se kontrasijoittaminen sun mielestä tällä hetkellä on. Joo, nimenomaan. Sehän on siis tuommoinen kans vähän generalistinen termi, jota on vaikea tarkkaan määritellä, koska se ei ole mikään tarkka. Mutta yleisesti ottaen, niin <coughs> pitäisi ajatella sitä, että mielestäni, että kun sanotaan että trend is your friend, niin se on totta. Ja momentumstrategia voi olla äärimmäisen tuottavaa, jos sitten osaa laittaa stopparit oikein ja hyödyntää sitä hyvin. Mutta jos sanotaan vaikka Mika Valtarin tai sinuhen sanoin niin ihminen ei koskaan muutu, eli aina toistuu. Vaikka aurinko nousee, niin ihminen ensin on jotain ja sitten se taas on se sama. Ja vaikka menee sadat vuodet tai tuhannet vuodet, niin ihmisellä se on aina se sama ahneus, pelko, kaikki siihen liittyvä. Ja kun mä henkilökohtaisesti on sellainen niin kuin vähän underdog ihminen, että mä dikkaan niin kuin peesata usein sitä tahoa, joka on altavastaaja. Mä en hirveästi rakasta sitä, että juhlitaan voittajia. Musta se on, se on moraalisfilosofisesti musta jotenkin epäkypsää, jos sanotaan näin. Että nähdään vaan se voittajan gloria ja sitten se häviämisen surkeus. Eli mua kiinnostaa vähän penkoa niin, kuin niin sanotusti roskiksia, ja miettiä, että voisiko siellä olla jotain sellaista, jossa on ö, niin kuin kontrarian ajatuksella niin sanottu intrinsic value niin kuin vinksahtanut. Eli tämänhetkinen markkinahinta ja se sisäinen arvo on ihan ristiriidassa. Ja sitten jos se on omasta mielestä, niin pitää miettiä miksi, ja myöskin se, että onko sellaisia ajureita, että se miksi voisi todentua kurssinousuna. Eli kun myöhemmin puhutaan vaikka vähän tankkereista tai uraanista ja muista, niin niissä kaikki alaa seuranneet ja vihkiytyneet on keksineet jo, että mikä se ajuri on ollut. Mutta jokaisella alalla ja yhtiöllä voi olla omansa sellainen. Ja tavallaan se niin sanottu intrinsic value määrittely vaatii siis yhtiöanalyysiä, mun mielestä se vaatii tietynlaista makro- ja fundamentaalianalyysiä yleensä maailmasta ja elämästä ja taloudesta ja kaikesta. Ja sitten se vaatii mun mielestä tietynlaista, sanotaanko kestäviä istumalihaksia, että usein se voi olla paljon kauempana, eli hulluus jatkuu kauemmin aina kuin luulee sen jatkuvan. Mutta usein se on niin, että se on erittäin kannattavaa, kun vaan muistaa positiokoon. Eli tyypillisiä tällaisia kontrareitahan on ollut omalla tavallaan Warren Buffettit, Michael Barrett, erittäin monet kuuluisat sijoittajat, jotka on niin kuin juuri silloin ostaneet, kun kaikki muut sylkee jonkun ostettavan päälle. Ja myyneet silloin, kun kaikki on Glorian huipulla, niin kun on menossa se viimeinen 5 prosenttia, niin silloin on hyvä aika myydä, eikä odottaa sitä, kun se on tullut jo 50 prosenttia alas. Ja tavallaan tämä, ajattelumalli on ollut aika haasteellista tuossa muutaman vuoden aikana, jos on mennyt väärin kohteisiin. Mutta sitten se on ollut myös ihan äärimmäisen, äärimmäisen hyvä, jos on mennyt oikeisiin kohteisiin. Et jos puhutaan muutama sana myöhemmin tankkereista, niin, niin, siellä on niitä tapauksia, jotka on niin kun maksanut ostohinnalle yli 50 prosenttia osinkoja ja nousseet tyyli 300-400 prosenttia. Ja vastaavia tulee olemaan niin kuin Tuomaksen salgussa niin uraani. se tänään silloin on hymy herkässä ja katsotaan, onko se tähän markkinoiden <tosilut> jälkeenkin. <tosilut> Et siellä on ollut komeita nousuja ja, ja tota, kaikki, jotka enemmän seurasi kannabista, niin muistaa, kun ne osa nousi 10 000. Se on aina tavallaan niin, että jokainen kontra sijoitus on omansalainen keissi, eli se ei välttämättä ole ensin se hinta halpa. Siis ei välttämättä voi katsoa pb tai pe vaan pitää miettiä myös sitä, että onko talousmaailma muuttumassa silleen, että joku on nousemassa. Onko joku tulossa sieltä silleen? Mä otetaan nyt esimerkin. Mä en usko, että Alibaba pysyy aina noin halpana, siis suhteessa sen potentiaaliin. Et nyt siellä painaa niin paljon geopolitiikka ja Kiina-aversio ja kaikenlainen sinofobismi, mutta mutta siis niin firma on paljon alle ipoon, ja olisiko se paljon se on suurempi. Se tekee voittoa ihan eri tasolla kuin silloin, ja sillä on edelleenkin orgaaninen kasvu, valtavat mahdollisuudet niin ostaa liiketoimintoja. Sillä on siis kasvava Aasian markkina-alue, ja se on myös globaali. Mä en usko, että se pysyy siellä, mutta tällä hetkellä se on epäsuosia. Ja usein tuon tota, tyyppisiin sijoituksiin liittyy myös se, että ne tarvii usein jonkunlaisen että jotain maailmalla tapahtuu, että se alkaa se aliarvistus purkautumaan ja välillä tulee myös tämmöisiä niinku ihan selkeitä tekijöitä, ja niinku, jotka on sen liiketoiminnalle superpositiivisia, jotka niin vahvaa nousua. vaikka esimerkkinä tämä nykyinen tilanne, mitä tuolla Punaisella merellä tapahtuu. Olet varmasti seurannut sitä tarkkaa, koska olet perehtynyt noihin tankkereihin, olet perehtynyt ö, noihin energia-asioihin -tota, kanssa, niin haluatko pikkasen kertoa omasta näkökulmasta, että miten sä oot toiminut tämän kanssa ja mitä siellä oikeastaan tapahtuu tällä hetkellä? Joo. Tässähän on ollut siis muutama valtava sippin tällainen pullonkaula tuottopotentiaali tilanne viimeisien muutamien vuosien aikana. Sellainen niin kuin lähes poikkeuksellinen, mitä hyvin harvoin, jos koskaan on ollut, oli aikoinaan se, kun öljy meni käytännössä nollaan futuritasolla, ja silloin tankkirien hinnat raketoi puhtaasti muun muassa siksi, että tarvittiin kelluviin varastoja. Tyypillinen semmoinen ihan äärimmäinen, vähän niin kuin mustajoutsen tyyppinen juttu, että se ei ollut tiedossa, että näin edes voisi käydä, mutta kävi. Tässä nyt on vähän samankaltainen, mutta huomattavasti iisimpi tilanne, että tavallaan tämä... Niin kuin jopa pari viikkoa kestävä matkan lisääntyminen, tietysti polttoainekulujen nousu ja kaikki lisää väkisten ensinnäkin pullonkauloja USAssa, Euroopassa, eli tavara tulee hitaammin, tulee ongelmia muutenkin tuotantoketjuihin, ja sitten tota, niin shipping pystyy ulos mittaamaan tämän sille, että vaikka niillä maksaa se polttoaine enemmän, niin loppu viimeksi kuitenkin, niin jos tiettyä tiukkaa tarjontaa työnnetään sinne pysyvään, kysyntään tai kasvavaan kysyntään, kun aika lisääntyy, niin hinnat nousee. Tämä Suetsin reitti on niin olennainen maailman reitti, että käytännössä se näkyy välittömästi näiden rahtihintojen pomppaamisen, eli siellähän nousi nopeasti 100 prosenttia tietyt rahtihinnat. Tähän liittyy lisäksi se mielestäni niin kuin huomattavasti vakavampi asia, että siellä voi tulla ison eskalaation tilanne, jolloin Iran reagoi lisää. Eli jos Iran vedetään aktiivisesti sotaan, nythän siitä tuli muuten tänään joku uutinen, että Iranin niin kuin upseria oli just mennyt tekee hutheille lisää koulutusta ja ilmeisesti sieltä tulee lisää kalustoa, joka tarkoittaa tietysti iso eskalaation vaara, Että jos ne onnistuu kunnolla osumaan Yhdysvaltain sotalaivaan, niin mitä seuraa? Et seuraavaksi meitä seuraa iskuja Iraniin, niin se on tiukka, koska sitten tulee tämä toinen. Eli täällä on tämä Hormusin salmi ylhäällä. Jos Iran sulkee Hormusin salmen tai eskaloisen silleen, että nämä molemmat olisi kiinni, niin, niin mun veikkaus on, että öljy on niin päivissä sataisen Brentti, ihan noin vaan. Ja vastaavasti nämä muut hinnat nousee edelleen sekä psykologisista syistä että sit muista syistä. Ja sitten samalla lisääntyy täällä, kun on nyt jo niin Israelin ja palestinalaisten kriisi, niin samaan aikaan, jos siihen liittyy samaan aikaan eskalaatio Iranin kanssa, Huthien kanssa ja sitten jos myöskin niin kuin kunnolla tulee Hispolla siihen mukaan. Ja jos kunnolla lähdetään hyökkää Israelin kimppuun sieltä ja Yhdysvallat lähtee kunnolla sitä puolustaan, niin meillä on erittäin paha niin kuin koko öljyaluetta koskeva lisäkriisi. Silloin olisi mahdollista se seuraava 120-140 per barreli. No miten kontrasijoittaja Jarmo nyt sitten positioituu tällaiseen maailmankuvaan ja tilanteeseen? Joo, se on mielenkiintoista, koska nyt sitten jälleen niin kun puhuttiin niitä skenaarioita, niin nyt pitäisi miettiä itselleen skenaario, että mikä on omasta mielestä todennäköisin skenaario, mitä tässä tulee käymään. Mulla henkilökohtaisesti niin todennäköisin skenaario on, että, että, tässä ei pahin toteudu, eikä men en usko edes, että tulee iso eskalaatio. En usko, että Hormusi menee kiinni, enkä usko, että Iranin tulee mitään kunnon sota. Vaan mä uskon, että kansainvälinen yhteisö tulee pikkuhiljaa neuvottelee Israelin kanssa silleen, että se ongelma saadaan alas ja se sota poikki sieltä, koska se on niin iso humanitaarinen kriisi. Toisin sanoen, henkilökohtaisesti mä en ole tämän kriisin takia ostanut lisää sippingiä. Mulla on muutamia sellaisia positioita, joita mä oon ostanut, tässä on hyvä esimerkki Zim, eli rahtari, joka on siis, teki mielettömän nousu edellisen konttipuumin aikana, eli nousi käytännössä satoja prosentteja, eli ihan valtavan. No, toi, siinä on hyvä esimerkki, siis, siis iposta, mitä hän se nyt meni, seitsemän kertaa tai jotain tollasta. Ja sen jälkeen se teki sen tyypillisen, mitä, mitä tuollaiset äh, tyypilliset erittäin ybersykliset se, äh, yber sektorit tekee, että se tekee täysin boom, täysin bust. Eli se romahti jostain 80 jonnekin kuuteen. Ja nyt se on taas täällä päässä tullut yli 100 prosenttia ylös. Mutta tässä on esi hyvä esimerkki yhtiöstä, että minä en henkilökohtaisesti fomottaisi tässä koska mä tykkään fomottaa sellaista tässä, jos näyttää siltä, että rahtihinnat kääntyy. Kun rahtihinnat kääntyy kriisin takia, joka voi olla ihan lyhyt, niin sä fomotat tässä kriisi ohi ja se tulee ainakin puolet tästä noususta takaisin. Eli tankkereissa on vähän eri ajuudet, niitä voidaan puhua pikkasen myöhemmin, mutta laajasti ottaen tankkereissa on vähän kanssa sama, että en fomottaisi tankkereita sen takia, että hutsit ampuu raket. Ne, ne ei ole, se ei ole mun mielestä hyvä syy fomottaa, paitsi jos on siis lyhytaikainen sijoittaja. Että jos on, tulee iso isku, niin tankkeria päiväksi sisään ja huomenna ulos. Joo, se on hyvä. Mutta jos ajattelee vuoden päähän, niin silloin pitää tankkereissa mun mielestä katsoa kysyntää tarjonta. tarjontaa. The supply demand on se, mikä on raamattu syklisissä. No, tätä aihetta liipaten, niin tota, tankkereista on ihmiset kysely, kysely, että haluaisi tietää, että mikä sun näkemykset on tällä hetkellä niihin liittyen ja mitkä on niitä tankkeriosakkeita, mitkä sun mielestä on tällä hetkellä niitä potentiaalisimpia ja mitä ehkä se omasta löytyy. Oi nuo merten jättiläiset. Se on tota, hieno, hieno sektori, hieno ja kamala. Ja shippingissähän on tyypillistä, että on laivaparonit, jotka aina tyypillisesti tekee niin, että kun menee hyvin, niin sitten maksetaan hyviä palkkoja, sitten seuraavaksi ruvetaan tilaa laivoja. Ja se on aina romahduttanut kaiken, mikä oli Zimissä se syy muuten pitkälti, että sektorissa oli liikaa tilauksia, telakat täynnä, kaikki haluaa konttialus, konttialus, konttialus. Mä en edes ymmärrä, miten ihmiset voi olla niin tyhmiä, että niin ostetaan jotain kamalasti, kun kuitenkaan tämä maailma ei ole räjähtämässä johonkin konttien käyttöön. Tankkereissa <coughs> tämä asia menee toisinpäin. Laivaparoni ehkä haluaisi ostaa uusia tankkereita, mutta telakka herra sanoi, että herra laivaparoni, Joo, kyllä saatte tankkereita. 26-27. Ja samaan aikaan laivakanta vanhenee. Eli siellä on paljon, paljon yli 15 jopa 20-vuotiaita laivoja. Ja scrapping-ikä, romuutusikä niin tulee siellä parinkympin jälkeen. Ja totta kai riskit kasvaa valtavasti vanhoilla laivoilla ympäristökatastrofille Ja lisäksi kasvaa riskit sille, että joutuu maksamaan järkyttävän kalliita pitkäaikaisia sisätilatutkimuksia niille tankkereille. Toisin sanoen, kun uusia alueita aluksia ei saa, sitten pitää seuraavaksi kysyä, että onko meillä kysyntää. Öö, yleiset projektiot öljyn kysynnästä on se, että öljyn kysyntä keskimäärin globaalisti tulee hitaasti kasvavaa ainakin jonnekin 28-30 asti. Ja käytännössä siis kysyntä suhteellisen vakio ei hirveästi heilu, ja sanotaan niin, että se voi, voi nousta sen, että jos se on nyt tyyli vähän yli 100 miljoonaa barrelia päivän, niin se voi nousta vaikka 105 tai jotain tollasta. Jos tämä kysyntä tunnetaan sellaiseen sektoriin, jossa ei saa tarjontaa, niin me tiedetään, miten käy hinnoille. Ja seuraavaksi pitäisi kysyä, että kuka siitä eniten hyötyy. No, henkilökohtaisesti mä olen sitä mieltä, että siitä ei eniten hyödy ne, joilla on ne vanhat purkit, koska siellä tulee ongelmia ja sitten totta kai ihmiset rupeaa laskemaan, että miten tämä on. Joka tapauksessa pitää hyväksyä, että tankkerit on syklisiä, eli niitä pitää osata myös myydä, muuten tulee huonoa jälkeen. Vähän niin kuin kaikki muukin syklin. Ja niillä voi olla jonkinlainen myyntiohjelma, mutta tällä hetkellä henkilökohtaisesti minä niin itse, itse, pidän suurimpana positiona Okeanis tankersia, <coughs> ja syy siihen on, Taitaa olla norjalainen, onko se norjalainen firma? Siis listattuna Oslossa, mutta siis kreikkalainen perhe on Okeaniksen pääomista. Kreikkalainen perhe, Alafousosin perhe. Ja, ja erittäin tota, hyvä laitekanta, eli fliitti on priimaa, uusia aluksia, ekoaluksia ja pesureilla varustettu. Ja tankkereissa menee niin, että siellä on jotkut keskimääräiset rahtihinnat, mutta jos sulla on uusi ekoalus ja sulla on rikki pesuri, niin sun kustannusrakenne muuttuu niin dramaattisesti, että sä voit ikään kuin sanoa, että sä tienaat helposti jopa puolitoista kertaa verrattuna siihen vanhaan purkkiin. Lisäksi alafoosisin perhe on omistaja se on vähän niin kuin melkein kuin pienyritys verrattuna moneen vaikka frontlineen. Eli vaikka se on noussut paljon, niin mä oletan, että nykyisellä projektiolla niin – toi alle 300 kruunuun, niin voi edelleen nousta uskon tuonne tyyliin 400 kruunuun seuraavan vuodenkin aikana. Ja, ja, mikä tärkeintä, niin se tulee seuraavat pari vuotta todennäköisesti maksaa erinomaista luokkaa tämän päivän arvolle, niin ehkä vaikka 15 pinnaa keskimäärin pari vuotta. Haluatko vielä toisen yhtiön tuolta samalta sektorilta nostaa esiin? No sitten tota, niin toiseksi suurin positio on sit samalta sektorilta, mutta eri sektorilta. Eli tämä on Krude Oceanis, ja kuluttaa raakaöljyä. Sitten taas on Hafnia-niminen firma, joka kuljettaa produkt puolta, eli kuljettaa siis jalosteita. Ja erilaiset alue, alukset, erilaiset vaatimukset ja, ja, vähän erilaiset profiilit. Ja isompi firma, siis se on iso, silloin tankkereita moninkertaisesti verrattuna okeaanikseen. Mutta se on hyvän hintainen. Ja sitten sit mulla on lisäksi scorpio millä kansan on hyvä fliitti tarkoittaa sitä, että se, sehän on ollut tämmöinen yleinen inhokki ja se on tietysti aiheuttanut mielessäni itselleni melkoista vahingoniloa, kun se lähti sitten nousee sieltä jostain alle kympistä yli 60, että, että pitääkää tunkkineet teknoihmiset. Millaisia osinkoja nämä maksaa? Scorpio on huono ja Hafni on erittäin hyvä. Hafni maksaa myös toistakymmentä pinnaa, eli, eli Hafnin, niillä on kaikilla noilla suurimmalla osalla tankkereista se on selkeästi aina kvartaalikohtaiseen tulokseen. Eli todennäköisesti esimerkiksi ykköskvartaalin osingot tulee olemaan loistavia mainituita osingonmaksajilta. Mikä, Korkioilta siinä on, mikä siinä on, että niissä on näin korkeat nämä osinkotuottoprosentit? Mm -hmm, sen takia, että ne tekee rahaa niin tolkuttomasti. Se <mukili> on pakko jonnekin laittaa, niin laitetaan omistajille. <situutus> <mukili> <min> se, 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 joo, siis mun mielestä se kuulostaa ihan kivalta näin, jos niitä on salkussa, että, et päätetään antaa omistajille. Että, siis pitää muistaa, että jos, jos käytte katsomassa, niin eiköhän siellä ole aika moni tankkerifirma niin alle P5. Ja muistakaa, että ne on voinut nousta 300 prosenttia ja sitten on P5. Se kuvaa sitä valtavaa tuloksen nousupotentiaalia, mitä niissä on silloin, kun sykli on hyvässä vaiheessa. Kyllä, eli silloin huippusyklissä on helppo maksaa niitä hyviä osinkoja kanssa, Joo. mutta sitten taas toisaalta, Joo. kun silloin kun menee huonosti, niin silloin tehdään tappiota silloin usein. Silloin tehdään tappiota ja silloin voi mennä tosikin tiukkaan tilanteeseen, jos on pitkä se jakso. Et silloin, silloin tehdään persnetto. Ja ylipäätänsäkin, jos miettii kaikki näitä, mistä äsken puhuttiin, niin nämä ovat niin laivayhtiöitä kaikki, missä on tosi tärkeää ymmärtää se, että millä, millä niin kuin omalla sektorilla siellä sisällä ne toimivat. Mm. Tota, Olet joskus puhunut Golarista, se, siinä puhutaan sitten nestemäisen ka kaasun liikuttamisesta, näistä puhutaan sitten muista tuotteista. Joo. Sitten on tuo tota, konttirahti erikseen. On tosi tärkeää ymmärtää, että miten se kysyntä nimenomaan siinä niin. tuotteessa toimii sillä hetkellä, koska toisissa saattaa raketoida se sitä rahdin hintaa ja toisaalta saattaa taas mennä ihan toiseen suuntaan riippuen, riippuen niin kuin monista tekijöistä. Tässä täytyy olla niin kuin, tosi syvällä, että voi ymmärtää niin kuin, näiden yksittäisten yhtiöiden sitä jopa sen oman tuotteen, tuotteen tai sen rahdin hinnoittelulogiikkaa. Ja sitten vielä, kuten äsken mainitsit, niin on hyvin erityyppisiä laivoja vielä niin kuin saman sektorin yhtiöilläkin. Joo, ja siis toi oli hyvä kommentti sulta sen takia, että, että niin kuin sellainen mielenkiintoinen ja kaunis puoli kontrastiottamisessa on se, että jos totustuu jonkun sektorin sykleihin, niin sektorin sisällä, vaikka sanotaan shipping yleensä, niin ei kannata ostaa shippingia, vaan pitää ymmärtää, mitä ostaa shippingistä, koska sen sisällä on eri aikaisia syklejä. Eli tavallaan maailmassakin on sellaisia sijoittajia, jotka on lähissä vain shipping-sijoittajia. Ja ne ostaa siis, myyvät alas silloin, kun on hyvät hinnat, ovat ostamassa samaan aikaan ylös toista sektoria, joka on nousussa. Ja nythän esimerkiksi on valtava sykliero konttialusten ja tankkirien välillä. Eli, eli tankkirien myyntiaika lähestyy, se pitää muistaa. Se voi olla vaikka vuonna 2025, se huippusykli. Ja, tank ja toi konttien myyntiaika lähestyy, anteeksi, ostoaika lähestyy, mutta sitä pitää seurata, että milloin se lähtee, näyttää se tilanne siltä, että siellä ei ole liika tarjontaa suhteessa kysyntä. Ja sitten nämä muut sektorit on siellä niin kun, tavallaan välillä, että esimerkiksi raipulkki on hyvä, varsinkin jos Kiina lähtee elvyttää. Raipulkki voi nousta kuin Phoenix. Ja sitten vastaavasti monella muulla sektorilla ne omat vaan driverit pitää kaivaa No sitten toinen, missä tämä supply demand tasapaino on erityisen tärkeä, on kuin niinku, no, raaka aineet muutenkin, mutta uraani, mikä nyt on ollut Framilla tässä ja mun yksi lempi aiheesta. Mikä sun näkemys on nyt uraani-hinnan kehityksen suhteen? No siis, jos, jos, katsotaan, mitä ihminen tekee, eikä vaan mitä se sanoo, niin mulla on salkusta uraani tuommoinen kymmenisen prosenttia, joka tarkoittaa sitä, että mulla on aika vahva, vahva, usko siihen, että se kannattaa pitää siellä salkussa. Niin kuin kaikella muullakin, niin mä teen, teen, osa treidausta, eli myyn kovat pomput jollain osalla positiosta, ja sitten pyrin nostamaan takaisin niin kauan kuin se näkemys on bullis. Ja uraanissa niin ehkä, ehkä koko tämän pallon yksi kauneimpia kysyntätarjontatilanteita. Eli kukaanhan ei tarkkaan tiedä, minkä verran sitä tavaraa on jossain varastoissa. Ja sitten on ollut tämä secondary supply tyyppinen juttu, eli on tullut uraania sellaista lähteistä, jotka ei tule kaivoksilta, vaan tulee vaikkapa esimerkiksi puolustusteollisuudelta uudelleen jalostettaviksi ja niin poispäin. Mutta nyt siis on mahdollista ja aika korkealla todennäköisyydellä se, että kysyntä-tarjontakäyrä on menemässä pikkuhiljaa jopa sellaiseen, että se antaa mahdollisuudet sille niin sanotulle paraboliselle. Eli voisihan tietenkin sanoa, että uranissa on jo menossa parabolinen, ja se ehkä onkin menossa. Ja, ja se nousu 50-100 per pauna, siis metallinousu, niin on ollut tietenkin jo ihan selkeästi parabolinen. Ja, ja koska se on ollut noin korkea, niin aikaisemmista sykleistä saattoi olettaa, että yhtiöt seuraisi. Mutta nyt edelleen on paljon pieniä yhtiöitä, jotka on huomattavasti jäljessä. Eli mähän olen tehnyt itse tällaista täysin epätieteellistä tota, juttua, että mä oon jakanut uranispotin hinnan Energy Fuelsin hinnalla ja, ja kirjoitellut sitä tuonne x nimellä hypekäyrä. Ja hypekäyrä, mitä pienempi arvo, sitä niin kuin, ö, enemmän hypeä. Ja ajatelkaa, tämä suhde oli halvimmillaan tai siis parhaimmillaan, eli suurimmassa hypeessä arvos alle viisi. Eli niin korkea oli energyfyössä hinta versus uraanin materiaalin hinta. Nyt se on keikattanut täysin, se on luokkaa jotain 15. Eli että nimenomaan uraani on mennyt koilliseen parabolisesti, ja toi lagaa toi näitä tilanteita on paljon, ja siellä mun mielestä voi olla niitä, myöskin niitä firmoja, joissa on vielä ostonpaikka, eli kuka nyt ei ole uraanissa, niin mä olisin vähän varovainen siinä, että lähtisi fomottaan raivona jollain niin edes kolmasosa salkusta tai 20 prosenttia salkusta. Eli jos ei ole yhtään ja kiinnostaa, niin ostaa sitten 5 prosenttia salkusta ja opettelee. Ja odottaa seuraavaa dippiä, joka varmasti tulee ja ostaa sitten jotain. Mutta sitten siellä on näitä, joku Energy Fuels voi olla vaikka yksi vaihtoehto, koska sillä on tämä Real Elements, Harvinaiset maametallit, bisnes silloin vanadium ja sitten sillä on tämä mylly, eli rikastusjalostusmahdollisuus. Ja jos jenkkihallinto konkreettisesti antaa suurempia tukia kautta painetta sinne, että tämä kotimaan tuotanto pitää saada kunnolla ylös, niin Etsyfyras voisi mun mielestä tuplata seuraavan vuoden aikana. Joo, tämä on kyllä ollut mielenkiintoinen keissi ja tämä on siitä hauskaa, että tästäkin ollaan puhuttu kuitenkin jo etukäteen ennen kuin etenkin tämä viimeisin nousu on realisoitunut. Eli meillä on Mikko Leivo vieraan täällä Traders Clubissa ja Rahapodissa jo puolitoista vuotta aikaisemmin. Eli tämäkin on ollut semmoinen, mitä Suomessa sijoituskenessä ollaan seurattu ja mikä on ollut aika paljon framilla ja siitä mielenkiintoinen tarina kanssa, että Näkee, kuinka se nyt oikeasti toteutettu tässä silmien edessä, vaikka nimenomaan pikkuhiljaa ja hitaasti se on tapahtunutkin. Tosiaankin se spottihinta nousi sinne yli 100. ja muistaakseni Mikko äh, mietti jotain semmoista, 150-160 hintaa, hintaa, ja tota sä heitit semmoisenkin hurjan ennustuksen tuossa, että jopa 200 voisi mennä tuo spottihinta. Sekään ei ole edes hurjaa, jos Twitteri seuraisi. Periaatteessahan eihän Jutilitille ole merkitystä sen uran hinta, onko se 500 vai 50. Sillä on vähän merkitystä, mutta kokonaisinvestoinnin ja, ja sen palvelulupauksen kannalta, niin se, se, vaikka se olisi tuhat, no jos se olisi tuhat, niin sit sitä tulisi niin paljon, kun se aina, että hinta parantaa huonon tarjonnan, että se ei kauan ole siellä huipussa et, et varmasti sellainen tasapainohinta voi hyvinkin niin kuin tulevaisuudessakin niin kuin jäädä alle sadan. Mutta nyt on se mahdollisuus, että kun kaikki tietää, että kaivoksen saaminen linjoille voi olla se 10-20 vuotta. Ja tällä hetkellä tuotannossa olevilla isoilla vaikka Kamekolla ja Katsakeilla niin, niin kuin näyttäisi olevan vähän tuotantoongelmia, eli siellä on kemikaalipuutetta ja etc. Niin on, on esitetty arvailu, että ne saattaa joutua ostamaan esimerkiksi spottia kun samaan aikaan siellä on myös sputti, joka ostaa siis välineenä vaan pois urania, kuivaa markkinoita ja muutamia muita samanlaisia. Eli siellä tavallaan ö, on suuri, suuri mahdollisuus kysyntä tarjonta väliselle rajulle ja raalle epätasapainolle, kun kysyntä ei voi joustaa, kun se on pakollista. Ja urani, kaivoksia ei saada nopeammin, vaikka tehtäisiin mitä määränsä enempää. Materiaalia ei saada enempää, mutta kysyntää tulee koko ajan lisää. Niin tavallaan tässä on se mahdollisuus, että se 200 ei ole mitään, jos, jos se lähtee oikeasti todentumaan. Eli, eli tämä nousu 100 prosenttia, mikä nyt tapahtuu hyvin nopeasti, niin se olisi taas uusi 100 prosentti, joka voi tapahtua hyvin nopeasti, mutta sitä ei voi luvata. Mutta aion istua kyydissä kyllä toistaiseksi, että ei ole mitään tarvetta lähteä vähentää sitä, että, että arvon nousun kautta mä voin jauhaa pikkuhiljaa pois sitä voittoa ja on tosi tyytyväinen, jos pystyn pitämään sen noin kymmenessä, ja jos mä teen sillä voittoa, sen 100 prosenttia mulla on edelleen vielä sen jälkeen voi olla se 10 prosenttia salkussa, koska tämä pitää muistaa, että sitten kun joku juna lähtee, niin se voi myös mennä. Et se ei välttämättä ole niin, se voi tehdä niin, muistakaa, että edellisen kerran kun uraani meni näin, niin sitten se tuli niitä korjauksia 20 pinnaa alas, 30 pinnaa alas, saattoi tulla 40 pinnaa alas. Ja silti se nousi uudestaan siitä, mistä se tuli sen 30 pinnaa alas, vielä 100 prosenttia. Eli että nyt jos mennään siihen, että ostaa jotain uranifirmaa ja säikähtää, että se on leikillä, sanotaan, että se on sata tänään. Se voi korjata 70. Silti se voi olla vuoden päästä 150 tai 200. Sehän näissä on näissä syklisissä vähän kelijuu, että sun pitää pystyä istumaan tarpeeksi kauan, että sä otat sen oikein kunnon tuoton siitä, mutta sun pitää hypätä kumminkin pois alta, koska ne tulee tonttiin kanssa aika nopsaa. Niin, niin, ja tavallaan tyypillisiä aloja on kaikki nämä sykliset alat siinä, että jos et ole todella hyvä tekninen trader, joka oikeasti seuraat sitä käyrää ja vedät kaikilla stoppareilla ja kaikilla, että sä todella myyt silloin, kun se näyttää, että nyt, nyt se lähtee, niin sitten pitää osata seurata sitä, mitä siinä datassa tapahtuu, koska, koska se lasku on ihan älyttömän väkivalta. Voi olla nousukin, ei sillä. Kyllä. Joo, eli samat lainalaisuudet pätee tässäkin, että pitää myydä ajoissa pois, koska nämä on syklisiä, jossain vaiheessa nämä tulee tässä samalla tavalla tonttiin kuin nuo aikaisemmatkin firmat, eli oikeassa vaiheessa pitää hyppää pois. Mä kysyin Mikolta viikonloppuna, että mikä hänen tilanne on tota uraanin suhteen, että onko se pitkä myyntiohjelma, josta hän puhuu Traders Clubissa, niin aloitettu jo, niin sanoi, että on aloitettu. No, eli tota, pitkällä aikavälillä, kun hän on vuosia jo istunut tässä mukana, niin pikkuhiljaa alkaa myymään nyt pois, että se on vaikea sanoa, että missä vaiheessa se huippu tulee, Et kuitenkin tässä on niin kuin erittäin hyvät tuotot, kun on vuosia jo käsien päällä istunut, niin ehtinyt tulemaan. Ja sitten sen jälkeen lähdetään miettimään, että mistä seuraava samanlainen hyvä keissi löytyy. löytyy ja tota, siinä on se. Tota, kontratreidaajan tota, hermot punnitaan, että eikä pitää löytää ensinnäkin hyvä keissi, mutta sen jälkeen taas sit istuu, istuu sen seuraavan keissin kyydissä, kunnes kaikki muutkin niin löytää ja, ja, ikään kuin se tässä tapauksessa tämmöinen SD-tilanne äh, tota, lähtee, lähtee niin ja lähtee kehittymään ja, ja tota, realisoituu siellä markkinalla kanssa. Joo, ja, ja, ja niin tähän täytyy muistaa, että Monet näistä sektoreista on ihan äärimmäisen pieniä. Että kaiken tämän nousun jälkeen kaikki noteratut uraniyhtiöt on tyyliin yhden ison eurooppalaisen yhtiön kokoisia. Varmaan sama luokkaa kuin ehkä vähän kalliimpi kuin Nordea tällä hetkellä. Että se on niin kuin huvittavaa, ehkä kaksi Nordea. Ja, ja, ja sitten esimerkiksi kaikki maailman arvometaalikaivajat yhteensä on ehkä luokkaa kolmasosa n tai puolet. Se, siis ne on niin pieniä sektoreita vielä, että jos sitä nousua tulee, niin ajatelkaa, miten paljon sitä potentiaalia voi olla siellä. No välttämättömiä sektoreita. Kyllä, toi on hyvä huomio ja niin kuin hyvä laittaa tuohon perspektiiviin, että kuinka ne vaikka Nvidiaan vertautuu. Mutta jos sitten siirrytään yhteen selkeästi isompaan tai vähintäänkin yhtä isosti puhuttuun kuin noin Nvidiat ja Microsoftit ja muut, eli Bitcoin, niin se on ollut etenkin tota, talouskanavilla nyt viime aikoina ja tosiaankin se spot ETF-jenkeissä hyväksyttiin tuossa viime viikolla ja, ja tuo viimeinen sadan prosentin nousupyrähdys tuolta syksyn, syksyn tuota pohjista, niin ehti sen melkein sata prossaa täyttämään tuossa nyt on, ollaan nähty pientä korjausliikettä sen ETFn launchaamisen jälkeen, eli se otti vielä pienen nykäyksen ylöspäin ja sen jälkeen ollaan tultu alaspäin aika, aika rajusti ja yli 10 prossaa kuitenkin halving alkaa pikkuhiljaa lähestymään kanssa. Sekin on parin kuukauden päästä ja halvingin ympärillä bitcoin on historiallisesti äh, tuottanut tai noussut ihan mukavasti. Etenkin sen jälkeen sitten alkaa ehkä se, se tota, kunnon äh, nousumarkkina noin historiallisesti. Mitä näkemyksiä sinulla on bitcoiniin tai muuten kryptoihin? Joo. Öö, ensinnäkin siis sellainen perusnäkemys on se, että, että tämmöinen mungerilainen tapa, että ne on täyttä sitti, niin anteeksi, nyt vaan sinne pilverreunalle, mutta se on vähän tyhmää, koska tota, ne on jo nyt mun mielestä todistanut sen, että ne on, ne on tuota, osa omanlaisensa osaa myöskin mahdollista sijoittajan tuottopotentiaalia. Et sitä ei, ei kannata sylkeä sellaisen päälle, mikä voi olla paljon tuottaisempaa kuin juuri mikään. Mutta, mutta järki kannattaa olla ja varovainen pitää olla. ja Nämä kaksi asiaa pitää aina niin kuin tehdä niin, että todentaa asian oman positiokokonsa kautta. Paljonko asiaa ymmärtää, paljonko siihen voi sijoittaa. Sille mä niin periaatteessa ajattelen ihan mistä vaan sijoittamisesta, että, että et, et johonkin golarin mä voin sijoittaa 20 prosenttia mun pääomasta, mikä mulla on sijoitettuna, koska mä oon sitä seurannut ja mä näin siinä epäsymmetrisen riskiprofiilin. Mutta kryptoin henkilökohtaisesti, niin mä olen nyt nousun myötä ylläpitänyt ja jopa lisännyt vähän painoa, mitä mitähän mulla olisi kryptoissa jos mä sanoisin niin kuin, salkuista niin kuin, kokonaisluokassa, olisiko vaikka viitisen prossaa, Siinä se pyörii. Ja mä pidän sitä niin kuin, hyvin, hyvin kiinnostavana, koska se skene tuli legitiimiksi nyt, varsinkin Bitcoinin kohdalta, mutta myöskin samaan aikaan siellä on. Hirveästi sellaisia koineja, mitkä oikeasti on koko ajan käytössä. jotenkin tuntuu, että yhteisö, varsinkin tällaiset traditionaaliset sijoittajat, eivät joko A halua myöntää, tai eivät A, B halua lukea, tai C, ovat muuten vain denialisteja. Eli niin kuin sanotaan, pitäkää tunkkine, siinäkin asiassa ei, ei, ei näihin osallistu. No, jokainen taplaa tyylillään, sanoo mun isä. Käytännössä, niin tota, mulla on hyvä tuttu, jonka lähes kaikki sijoitusvarallisuus on kryptomarkkinoilla. Hänellä on kyllä kässiä, mutta sikin on pääsääntöisesti joko kryptokautta kullassa tai krypto kautta niin stablecoinissa. Hän on, on henkilö, jolla on sijoituskokemusta ja, ja elettyä elämää sillä tavalla, että, että hän on niin kuin, näyttänyt tietyllä tavalla mulle, että Hänellä on niin kuin kyky ja nä näkemys näistä asioista. Ja myös se, että hän myös oikeasti niin kuin teki tulosta näillä valtavasti verrattuna siihen, mistä hän lähti edellisessä nousussa. Ja mä kysyin häneltä, että mikä hänen näkemys on. niin hän sanoi näin, että on tyhmää sanoa mitään tarkkaa päivämäärää. Mutta hänen henkilökohtainen näkemys on, että ennen tämän vuoden loppuun joulukuun aikana bitcoin nähdään arvossa 90-100 000 dollaria. Ja jos mun pitäisi sanoa mun oma veikkaus, niin, niin mä uskon, että se joka tapauksessa tekee all time high seuraavan puolen vuoden aikana. Eli nyt voi olla konsolidaatiota, ja ö, joku Grayscale Bitcoin Trust voi olla, että se menee alaskin, koska sieltä sitä myytiin pois, kun muita ostettiin. Et mullakin, mä itse olen myynyt siis Grayscaleista pois 40 pinnaa, ja ehkä myyn loputkin pois, ja sitten vaihdan jonkin muuhun välineeseen. Mutta samaan aikaan, Mä oon ostanut Marathon digitaali tilalle, kun se dippas. Mä oon ostanut Coinbasei, kun se dippas. Mä oon ostanut Kanaan, tikkeri CAN, nimistä kiinalaista firmaa. Olkaa sen kanssa varovaisia, siis se on, se on semmoinen sähköjä, niin se voi mennä päivässä taprossaa. Mutta <coughs> mut siis niin noissa voi olla suurempi vielä potentiaali jossain mainareissa tai vastaavissa kuin esimerkiksi suoraan bitcoinissa. Mutta sitten samalla vaikka mulla, mä en ole missään, mulla ei ole mitään suoraa kryptoa, enkä ole suoraan edes kryptopörsseissä, mutta mä oon ostanut siis arvo tilille, mitä mä oon pystynyt ostamaan. Ja nyt mä ostin Chainlinkia, ihan Nordnetin kautta pystyy ostamaan Chainlink, se on, taitaa olla Ruotsista. Sitten mulla on mm, Solanaa, Cardanoa, sitten mulla on Ethe, eli Grayscalein kautta. Sitten mulla on pikkasen XRPtä yhdellä välineellä tuolta Sveitsistä. Noita taitaa olla tällä hetkellä. Ja sitten oli maineria, välinetarjoajaa ja sitten pörssiä, eli koinia. Niin siinä on siis se mun, miten mä niistä ajattelen. Ja se painohan on siis yhteensä laskettuna kuitenkin samaa luokkaa kuin jonkun tankkiriyhtiö. Tämä on hauska kuulla, että kun sä et varsinaisesti vaikuta semmoiselta ehkä niin ja silti sulla on kumminkin 5 prosenttia kryptovarallisuudessa. Oliko se tämä tuttu, kenen kautta sä nyt innostuit tästä asiasta, vai joku ihan muu syy? No siis käytännössä Käytännössä siis on yksi tekijä totta kai se, että, että on lähipiirissä ihmisiä, joista, joista näkee, että ne, ne todella tietää, mistä ne puhuu. Eli siis, että käyttää tunteja joka ikinen päivä analyysia ja tekee kaikki steikkaukset ja ö, lainaamiset ja, ja, ja niin kuin osoittaa vääräksen, että niistä ei voisi saada niin kuin tuottoa vähän niin kuin osinkoja. Et se, sekin on ihan höpö, höpö puhetta, että siellä on firmoja, jotka maksaa vuositasolla toistakymmentä pinnaa varmaan tälläkin hetkellä, jos oikealla tavalla steikkaa. Niin se on ollut keskeinen syy. Mutta toinen syy on ihan puhtaasti filosofinen syy, että mun mielestä on älyllisesti epärehellistä ja suoraan sanoen, sori vaan kaikille, niin vähän tyhmää myöskin se, että jos on joku asia, joka voi olla järkevä ja jollain tavalla tuottava, ja se on silti laillinen ja nyt jopa sekin, haloo, sekin hyväksymä, niin edelleen kannattaako sen päälle sylkeä? Kysymys on siitä positiokoosta. Eli mulla oli se ehkä pari prosenttia, mutta se on nyt noussut osittain nousun kautta. Ja pitää muistaa, että mä menin mainareihin näihin sit paljon myöhemmin. Ja samaten mä ostin koinia ja maraa vain kun ne dippas. En mä ostanut niitä siis täältä. Mä ostin kun ne tuli sopivasti alas, ihan niin kuin mä tyypillisesti teen. <coughs> Jos tästä taas siirrytään tuota pienellä asinsillalla, eli tuolla maineri näihin tuota mainereihin, jotka louhii jotain, jotain tuota fyysistä tuolta maasta, ja, ja aloitetaan vaikka litium-mainereista, tämä tuota on maailman suurin, eli tuo Albemarle tuohon tuota esiin, niin tässäkin on nähty tuommoinen 60 prosentin lasku tuolta huipuilta onko tämäkin samaan kategoriaan, eli hyvin syklinen, meillä pitänyt olla tota, litiumista pulaa tässä koko seuraavat kymmenen vuotta, kun maailma siirtyy tuommoiseen tota, vihreämpään energiaan tai sähköautoihin ainakin? Siis iso tarina on varmaan niin, että siirtyy, ja, ja iso tarina on niin, että, että ihmisen ja sijoittajan kannattaa olla mukana muutamallakin eri tavalla siinä vihreässä siirtymässä. Toisella puolella on tämä greenflation, eli koko tämä siirtymä aiheuttaa tietyllä tavalla inflaatiota ja voi olla myöskin niin kuin, jossain määrin negatiivinen ilmiö ja siellä on ollut tehottomia investointeja, etc cetera, et cetera. Ja litiumissa on vähän se, se, että siinä on tyypillinen boom -bust sektori missä oli aivan mielettömät nousut silloin muutama vuosi sitten. Siellä meni monia tuhansiakin prosenttia pienet firmat ylös. Ja on sitten niin kuin alan korilla, Ihan, ihan, suurimpia, mitä on, ja myös luvuilla tällä hetkellä äärimmäisen halpa. Eli henkilökohtaisesti mä ostin Albemarleja nyt, kun se oli dipannut. Eli mullahan on salkus ollut kauan jo monta vuotta tai muutama vuosi tämä Sokimi SQM, tämä chileläinen firma. Ja, ja sitten mulla on tuollaisena niin swingivälinen LAC, eli Lithium Amerikassa. Mutta nyt mä ostin tätä, ja niin, että olen jo kerran lisännyt, eli olen kaksi kertaa ostanut. Jossain, varmaan ensimmäisen ostin tuolla jonkin verran alle punaisen käyrän ja sitten toisen kerran, kun oli tullut vähän lisää alas. Ja käytännössä henkilökohtaisesti mä uskon, että tämä hinnan laskun niin raakuus on pääsääntöisesti vain siitä kiinni, että Kiinassakin tapahtui ensinnäkin hirveä buumi ja sitten hirveä romahdus tiettyjen litiumyhdisteiden hinnassa. Eli käytännössä niin tavallaan se iso tarina on mielestäni ehjä minkä takia mä uskon, että litiumkaivoksessa voi olla ja kannattaa olla mukana. Ja varsinkin jos Albe Marlen tai ihan PEKi ole jossain kuutta tai tällaista, se on siis niin kuin syvästi lähes yksisorminen luku tai yksikätiinen. Se, se ei ole mikään kallis nykyluvuilla. Litiumia on siis kaikkialla, <coughs> mutta sen, milloin se on taloudellisesti hyödyllistä hyödyntää, järkevää hyödyntää, on toinen kysymys. Ja sitten niin Kiina. Jalostuskapasiteetti on yksi iso mörkö siinä, koska Kiinalla on niin valtava paino siinä jalostamiskuviossa. Mutta summa summarum niin puhtaasti teknisenä laskuna suhteessa hintaan ja sen projektion kokonaiskestoon, niin, kokonaiskesto, niin itse mulla on nyt salkus siis kolme litiumfirmaa. Ja kokonaispaino yhteensä laskettuna on myös varmaan siellä muutama prosentti. Et, et mä pidän niitä ihan olennaisina. Olennaisena juttuna, ja mä näen nousupotentiaalin, sitten niistä pitää muistaa se, että esimerkiksi SQM on ollut ihan potentiaalinen eh, niin swingausväline. Vaikka se ei ole sinällään kovin hyvin noussut, niin siellä on erittäin isoja liikkeitä ollut välillä, joita on voinut hyödyntää. Että siellä on ollut puhtaasti uutisiin meneviä juttuja, jonka takia se on noussut, ja sitten tähän trendin seurantaan eri syistä heiluntaa. Mutta laajemmin, niin sanotaan seuraava vuosi, kaksi, niin en ole pessimisti litiumisuutta. Kyllä, ja näistä tulee taas vähän erilaisia riskejä. Että se, mitä itse on pikkasen näitä katsonut, niin esimerkiksi vaikka, vaikka näissä yhtiöissä tuo Chile'n valtio Joo. saattaa määrittää hieman sitten kurssikehitystä sitä kautta, että siellä joutuu tekemään sopimuksia, että kuinka paljon valtiolle maksetaan äh, provikkaa siitä, että saadaan käyttää näitä luonnonvaroja, ja se saattaa sitten taas olla tietty portainen asteikko, että jos tehdään enemmän voittoa, niin ne ottaakin isomman siivun siitä tuotosta ja näin edespäin, että Joo. siellä on taas tämmöisiä erilaisia, erilaisia geopoliittisia riskejä näissäkin yhtiöissä, mitä pitää ymmärtää ennen kuin näihin sijoittaa. Kyllä. Jos hypätään sitten muihin mainereihin vielä, niin tota, mitä, mitä, muuta on seurannassa kuin nämä litiumfirmat? Tällä hetkellä, tällä hetkellä niin oikeastaan niin joka vuosihan pitäisi miettiä, että mikä voisi olla sellainen hevonen, joka tänä vuonna ravaa, jos muut on vähän kopukoita ja menee hitaasti. Niin tota, musta hevonen tälle vuodelle ihan niin kuin kaikista sektoreista on arvometallikaivajat. Ja siihen on monta, monta mielestäni hyvää syytä. Eli, eli ensimmäinen niin kuin selkeä syvä syy on se, että, että me ollaan siirretty todennäköisesti sellaiseen vaiheeseen inflaatio- ja korkopolitiikan ja reaalitilanteen takia, että, että tota, korot seuraavaksi menevät pääsääntöisesti ennemmin alas kuin jyrkästi ylös. Ja jos keskuspankit laskee edes sinne päin aggressiivisesti korko, kun on toivottu, niin arvometaali, silloin se voisi myös heijastua sillä, että dollari ei olisi niin järkyttävän vahva, vaikka se nyt ihan viime päivinäkin on vahvistunut, mikä tietysti on haitanut näitä. Ja, ja pidän mahdollisena, että voidaan joutua niin huonoon taloudelliseen tilanteeseen, että tulee korkokäyräkontrolli, joka voi johtaa siihen, että dollari tulee kunnolla alas, ja silloin arvometaalikaivat lentäisi. Eli että mä oon henkilökohtaisesti ostanut Agnico Eagle AEM-tikkeri, sitä periaatteessa laskun mukaan lisää alas ja sitten swingannut liikettä siinä. Ja, ja tätä pidän potentiaalisena tuplaajana jo, va, jopa vuoden aikana. Sitten tota, on, on selektio erilaisia muita arvometallikaiveja. Siban ja Stillwateria, millä on Suomi-linkki, eli se omistaa on pääomistaja tässä Keliberin litiumkaivoksessa, niin Sibanie on sekä kultaa, mutta myös PGM, eli platinaryhmän metalleja täysin alaspiesty firma, missä en ole menettänyt uskoa. Hyvä toimari, iso positio hänellä. Uskon, että nousee. Ja sitten siellä on Pan American Silveria. Ja sitten on muutamia pieniä, pieniä tota betsejä, jotka on osa niin mennyt ihan kivasti. Esimerkiksi Firefox, joka myös poraa muuten Suomessa. F. Fox-tikkeri niin tota, pomppasi 100 prosenttia sen takia, että tämä mainittu AEM justiin tuli mukaan sen liiketoimintaan. Heillä ei ole siis vielä voimassa olevaa kaivosta, mutta toimivia kairauksia. Mutta siis temaattisesti arvometaalikaivokset on mun mielestä jäänyt jälkeen metallin kehityksestä, eli suhteessa kultaan ne on määrittä, määrittämättömästi, koska sanoa, lähes historiallisen halpoja tällä hetkellä. Eli siellä mun mielestä potentiaali on hyvin paljon vaikka kulta ei hirveän paljon nousiskaan. Eli todennäköisesti syy on ollut se, että sijoittajayhteisö on katsonut, että kulta tulee alas. Ja sen takia kaivokset ei ole noussut. Mutta jos kävisi niin, että kulta menee ylös, niin kaivokset voi tulla tuplavivulla tai pienet triplavivulla tai femmavivulla. että et siinä on potentiaali. Se on, jos mun pitäisi hevosia tälle vuodelle sanoa, niin se on melkein ykkönen. Okei, toi on mielenkiintoinen nosto. Mitä muuta nyt, jos mietitään ihan tätä vuotta, niin, niin luulet, että taisi siellä top kolmosessa arvo metallikaivalin lisäksi? Uraani. <laughs> no, eli eli urani uraani. Itse asiassa, jos, jos top kolmosta ajattelee, niin, niin jos mä katson salkkuun, niin jälleen kerran se on niinku parempi todistus kuin se, että mitä mä sanon tässä. Ni, niin silloin mun pitää uskoa, että Golar tulee nousemaan tänä vuonna paljon. Ja se, miksi Golar tulee nouseen tänä vuonna paljon, niin, sillä on hyvin potentiaaliset ajurit. Ensinnäkin Troim, joka on tämä Golarin vahva niin on vihannut siihen, että hän on tosi tyytymätön tähän mennyt huonosti hänen mielestään, että ei, ei peilaa intrinsic value. Eli hän on vihannut jopa sellaista, että, he on saanut tarjouksi tyyliin 30 jotain rahaa. Sitten myydään vaikka private equity puolella. Sanotko vielä ihan nopeasti, että mitä tämä Golari tekikään? Joo, niin, Golaristahan nimittäin niin monella on väärinkäsitys johtuen sen historiaan. Eli moni ajattelee, että se on joku shipping-firma. Mutta Golar ei ole shipping-firma, vaan se on enemmänkin, voisiko sanoa, infrastruktuurin palvelufirma, joka käyttää laivoja nesteytykseen. Eli se tekee vähän samanlaista asiaa kuin vaikka Chenier <coughs> USA, mutta se, se, siellä on maaterminaalit, jotka on järkyttävän kalliita rakentaa. Tämä tekee laivan, nerokas teknologia, maailman paras teknologia joka ra laiva toimii käytössä 24-7, täydellinen rahakone. Golarilla tulee tänä vuonna oleen linjoilla kaksi laivaa. Se on periaatteessa palveluntarjoaja, mutta se saa samalla myöskin tietyn linkitetyn tuoton Brentin hinnannoususta ja Euroopan TTF-kaasun hinnannoususta. Kauneus siinä on se, että Golar, joka tänä vuonna pääsee nestetyskapasiteettiin, joka vastaa noin yhtä prosenttia koko maailman, LNG-nesteytyksestä. Se on aika iso kuitenkin, vaikka se on sinällään pieni firma. Se pystyy tekemään sen niin edullisesti, että, että kannettuna merenpohjasta laivalle, laivalla nesteytys, sitten tulee alukset, jotka vie sen vaikka Eurooppaan. Ja rannassa Euroopassa, niin se hinta vastaa tuollaista luokkaa ö, miljoona British Thermal Unit yksiköllä luokkaa viittä taalaa, joka tarkoittaisi sitä, että että Yhdysvalloissa kaasu on tällä hetkellä sen alle. Mutta jos Yhdysvalloissa nesteytetä ja tuodaan, niin Golar on erittäin kilpailukykyinen. Se tekee Afrikan rannikolla lyhyempi matka ja Euroopassa se hinta on, olisikohan se jotain 15 paikalla tällä hetkellä. Joka tapauksessa se business on sille, joka tilaa kolarin palvelun niin kannattavaa, että on koko ajan odotettu kuin kuuta nousevaa jälleen uutta alusta. Jos tulee yksi tai kaksi alusta, niin Golarilla on potentiaali mun mielestä nousta 50 ja nyt se on tuolla alle 17. Anteeksi, 23 joo. joo. eli se oli tosiaankin jo noussut niin huomattavasti tuosta ylös. Käytännössä siis tuplata tuosta mun mielestä suhteellisen lyhyen aikajänteen sisällä, sanotaanko vuoden kahden sisällä. Se on selkeästi mun suurin positio. Eli mä en odota samanlaista rakettia kuin joka voi tapahtua vaikka uraanissa, mutta se, mulla on siinä tavallaan se usko, että se suuri tarina, niin siinä on vähemmän riskejä. Et mä en keksi syytä, miksi se ei nousisi tästä selkeästi. Mun on vaikea nähdä, ettei se tapahtuisi joskus, vähän niin kuin luonnonvoima. Ja sitten vielä se viimeinen, eli top kolmas numero kolme tälle vuodelle. Kyllä, mun on pakko varmaan sanoa se ura. <tos> <tos> saadaan toinen janttari, <coughs> Kiitos, tyhviä, <tos> <alustajan>. <tos> <tos> tämä toinen jantteri tyytyväiseksi. Kiitos, tyhjä alusta. Tämä on muuten varmaan aika hyvä kohta päättää, koska mä luulen, että on nyt tullut niin tuudisti asiaa niin monelta eri sektorilta, niin monta eri tikkariä, että tota, pakko säästää varmaan loput aiheet sitten tota sun kolmannelle vieraille, kun tuut seuraavan kerran Joo, käymään. Joo, niitä tulee uusia koko ajan. Kyllä. Me <laughs> <Että> pysytään vauhdissa. Joo. <laughs> <laughs> Mutta toivon mukaan katsojat sai myös paljon irti tästä. Me heitettiin paljon nyt tota, eri toimialoja, eri tikkereitä ilmoille. Plus mun mielestä siis sulla on, Jarmo, ihan uskomattoman hieno tämä sun sijoitusfilosofia, että mitään ei suljeta pois. Et sä, siinä just tota, kun puhuttiin kryptoista, että jos joku tuntuu toimivan, niin minkä takia sylkeä sen päälle, jos siinä on jotain potentiaalia. Mun mielestä siinä on niin kaikille sijoittajille paljon niin opittavaa siinä tota, äh, hommassa. Niin, et aina, aina silloin kun on omat vertahikeä ja kyyneliä tyyppisesti hankitut rahat kyseessä, niin pitää muistaa se, että tota, millään ei ole muuta suurempaa merkitystä oikeasti kuin sillä riskinhallinnalla, että mitä tekee niillä rahoilla. Ei kannata lähteä ollenkaan koko sijoitusmaailmaan mukaan, jos menee sillä periaatteella, että tupla tai kuitti kaikki rahat kiinni. Se on siis oikeasti äärimmäisen tyhmää, ja usein vielä ne kohteet, mihin se sillä tavoin laitettaisiin, on sellaisia, että siinä todella on se menettämisen mahdollisuus 100 prosenttia. Eli hajautus, hajautus, hajautus. Ja sitten sen riskin, arvioidun riskin koko suhteessa siihen omaan potentiaaliin, miten ajattelee. Ja positio koolla voi säätää sitä, kuinka kovaa riskiä voi ottaa. Ja mun mielestä moni ajattelee vähän liian niin on-off-tyyppisesti, että, että niin kuin all in uraani ja se on siinä ja nyt musta tulee miljonääri. Niin voi tulla, mutta olisiko vähän turvallisempaa laittaa ensin vaikka 20 prosenttia ja vähän muihin juttuja ja sitten katsoa. Tuohon on muuten erittäin hyvä lopettaa tämä jakso. Pikkasen tätä näkökulmaa kaikkien näiden huimien tuottopotentiaalien ja, ja kurssinousujen Lisäksi, niin kuin nähtiin, että moni näistä on hyvin syklisiä ja ne tulee myös alas sitä samalla tavalla. Se 70-90 prosenttia pahimmillaan ja, ja osa saattaa mennä nollaankin, jos valitsee huonoja hevosia sinne matkaan. Mut kiitos Jarmo, kun pääsit paikalle taas jakaa omia ajatuksia sekä salkun sisältöä vähän, niin totta, saatiin tämmöistä kivaa salkkupornoa taas. Kun me aina Jukan kanssa vaan jaetaan salkkuja, meteen, mutta kiva, että joku muukin tulee nyt vähän raottaa sitä puolta. Kiitos, kiitos paljon käynnistä. Kiitos erittäin kovasti. Kiitos. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, että et saa sijoittamia sivaroja takaisin.